Ja niin sellaiskamaton teletappi nousi pystyyn. Ja niin se haiseva teletappi päätti mennä vaikka uimaan. Pomppi, pomppi, pomppi ja pomppi. Väkivaltaa. La la. La. Ja riemuissaan oleva vihreä teletappi päätti tippua taivalta alas. Moi! Ja tämän jälkeen Laalaa sai sairaskohtauksen. Minäkin yritin auttaa Laalaa, mutta turhaan se oli seurannut. Tämän takia minä inhoan teletappeja. No niin väkivaltaisia.